Morjes kaikki, tässä Ville. Suomessa on pitkä maalaustaiteen historia. Meidän maamme kuvataiteen kultakautena on pidetty vuosia 1880-1910, jolloin Suomessa elettiin Venäjän sortokausia ja kansallinen herääminen sekä suomalaisuuden puolustus alkoi näkyä taiteessa. Suomalainen taide sai silloin oman kansallisen ilmeensä ja se nousi myös kansainväliseen kuuluisuuteen. Erityisesti Pariisin vuoden 1900 historiallisen suuressa maailmannäyttelyssä suomalainen taide tuli tunnetuksi. Suomen kaikista arvokkaimmat taidemaalaukset on pääsääntöisesti peräisin tältä ajanjaksolta. Näistä maalauksista on maksettu maailman huutokaupoissa 2000-luvun mittaan huikean suuria summia. Tällä videolla me katsotaankin läpi 10 suomalaisen tekemää taidemaalausta, joista on maksettu kaikista korkeimmat kauppahinnat. Yksi taiteilija on tässä suhteessa ylitse kaikkien muiden, sillä häneltä on tällä listalla jopa 6 maalausta. Jos haluat koittaa arvata, kuka se on, laita tää video pauselle ja heitä sun arvaus vaikka tonne videon kommenttikenttään. Tällä mun kanavalla oppii joka viikko uusia asioita suomalaisuudesta ja maailmasta, joten jos sä et vielä oo mun tilaaja, nyt kannattaa painaa sitä tilaa-nappia. Tällä tavalla sä samaan aikaan pysyt perillä maailman ihmeellisyyksistä, mutta myös tuet mun kanavaa ja mun videoiden tuotantoa ihan ilmaiseksi. Mutta eiköhän me katsota läpi, mitkä on tällä hetkellä 10 Suomen kalleinta taulua. Tämän listan 10 kohtaan olisi itse asiassa voinut laittaa useammankin taideteoksen. Taidehuutokaupoissa tasan 500 000 on nimittäin maksettu ainakin Albert Edelfeltin taulusta Leikkiviä poikia, Helen Scherbeckin taulusta Hjördis ja Ellen Tesleffin taulusta Kaiku. Tesleff ei muuten nousisi tälle listalle, joten puhutaanpa hänestä nyt tässä kohtaa enemmän. Tesleff oli vuonna 1869 syntynyt helsinkiläinen taidemaalari, joka tuli tunnetuksi erityisesti ekspressionistisista eli tunteita voimakkain värein ja aihein ilmaisevista maalauksistaan. Häneltä kalleimpaan myyntihintaan on kuitenkin kivunnut maalaus nimeltään Kaiku, joka edustaa aiheensa puolesta enemmänkin realismia. Se ostettiin vuonna 2003 Hagelstamin huutokaupassa Helsingissä ahvenanmaalaiseen yksityiskokoelmaan, jonka omistaa yksi Ahvenanmaan varakkaimmista henkilöistä Anders Wiklöf. Tässä maalauksessa tyttö huutaa metsän reunalla kermaisen aamuauringon vallitessa ja antaa äänensä kaikua. On huomioitu, että Tesleff näissä realistisissa maalauksissaan rikkoo tämän tyylisuunnan rajoja, nimittäin näissä teoksissa on paljon enemmän iloa kuin mitä yhteiskuntakritiikkiä harjoittava tyylisuunta edellyttää. Albert Edelfelt oli Porvoossa vuonna 1854 syntynyt suomenruotsalainen taidemaalari, jonka nimi on jäänyt historiaan yhtenä Suomen merkittävimmistä taiteilijoista. Hän oli ensimmäinen kansainvälisesti tunnettu suomalainen taiteilija, jonka taidetta ostettiin niin ulkomaiden arvostettuihin museoihin kuin Venäjän hoviinkin. Hän tuli erityisen tunnetuksi historia-aiheisista maalauksistaan ja muotokuvistaan. Edelfeltin vuonna 1880 maalaama Ristiäissä Saatto myytiin vuonna 2017 ruotsalaisen Stockholms Auktionverkin järjestämässä nettihuutokaupassa. Tämänkin taulun osti Wiklöf ahvenanmaalaiseen kokoelmaansa ja voittava tarjous tehtiin aivan viime minuuteilla, noin 600 000 €. Ristiäissaatto on siitä mielenkiintoinen, että se on jäljennös Edelfeltin vuotta aiemmin maalaamasta Lapsen ruumissaatto-teoksesta, joka kuuluu Ateneumin taidemuseon kokoelmiin. Surullisessa, mutta hiljaisen arvokkaassa kuvassa pyhävaatteisiin pukeutuneet ihmiset kuljettaa lapsen ruumisarkkua soutuveneellä. Vuonna 1862 Helsingissä syntynyt Helen Scherbeck kuuluu maamme nimekkäimpien taiteilijoiden joukkoon. Hänen maalauksistaan on maksettu huutokaupoissa enemmän rahaa kuin kenenkään muun suomalaisen taiteilijan. Helenen ura oli pitkä, sillä hän aloitti taideopintonsa jo 11-vuotiaana saavuttaen korkean teknisen taidon jo lapsena ja hän kuoli vasta 83-vuotiaana, eli hänen taideuransa kesti yli 70 vuotta. Taiteessaan hän oli aika usein kokeillut
vaihteleva ja hän kuvasi usein miehiseen kokemuspiiriin miellettyjä aiheita, mitä pidettiin tuona aikana naiselle sopimattomana. Omana aikanaan lahjakkaan taiteilijan vastaanotto oli ristiriitainen ja usein torjuva. Scherpeckin ensimmäinen tälle listalle nouseva taulu on hänen elämänsä loppuvaiheen tuotantoon kuuluva Sitruunoita visakoivukulhossa, joka ostettiin Lontoon Sotheby'sin huutokaupasta vuonna 2016 Helsinkiin Reitsin kotimuseon 600 000 euron kauppahinnalla. Helene aloitti tämän sitruunamaalauksen teon jo vuonna 1934, mutta viimeisteli sen siitä vasta 10 vuoden päästä ollessaan yli 80-vuotias. Eero Järnefelt oli vuonna 1863 Viipurissa syntynyt suomalainen taidemaalari ja professori, joka tunnetaan erityisesti aikansa merkkihenkilöiden muotokuvista ja kolin maisemia kuvaavista tauluistaan. Miehen kalleimmalla huutokaupassa myyty taulu oli vuonna 1889 maalattu Pyykkiranta, joka kuvaa kauniin realistisella tavalla suomalaista köyhää elämää. Taulussa kaksi naista pesevät pyykkiä järven rannalla, veden toisella puolella on taloryhmä. Tässä taulussa pyykkiä pesevän naisen mallina oli oikeassa elämässä Anna-Liisa Alakolho, joka oli jäänyt leskeksi ja jolla oli 3 lasta elätettävänään. Järnefelt maalasi tämän taulun Kolhon kylässä, joka kuuluu nykyään Mänttä-Vilppulan kaupunkiin. Järnefelt vietti siellä perheineen kesän 1889. Kirjeessä tulevalle vaimolleen Järnefelt hehkutti tätä tulevaa taideteosta tällaisin sanoin. Minä olen nyt vihdoin päässyt jotenkin selville tämän kesän töistä, monien epäilyjen ja tuskien jäljestä. Erittäin minä toivon yhdestä taulusta, jossa tulee olemaan hyvin tyypillinen pyykkiranta, katto ja 2 pesijää. Luonnossa se ainakin näyttää ihan loistavalta. Kaikki on niin karakterillista ja hauskaa. Fondina on järvi ja maata. Vuonna 1865 Porissa syntynyt Akseli Gallenkallela oli suomalaiskansallisen taiteen uran uurtaja ja kehittäjä, jota pidetään tärkeimpänä suomalaisen kansallisromantiikaksi kutsutun tyylisuunnan kehittäjistä. Kansallisromantiikassa haettiin inspiraatiota oman kansakunnan luonteesta ja historiasta ja romantisoitiin sitä kansallisuusaatteen nationalismin kautta. Yksi malli esimerkki tästä on vuonna 1897 valmistunut Gallenkallelan Velisurmaaja, joka kuvaa kohtauksen suomalaisen kansanperinteen maailmanlopun kuvauksesta. Kalleimmalla huutokaupassa myyty Gallenkallelan teos oli vuonna 2019 Lontoon Sotheby'ssa 800 000 euron arvolla myyty kaunis järvimaisema auringonlaskun aikaan. Nimenomaan luonto oli Gallenkallelalle taiteen ydin, josta hän ammensi aiheet kaikkeen tekemiseensä. Kukaan ei tarkalleen ottaen tiedä, mikä maisema tässä kyseisessä taulussa on kuvattuna. Vahvimmat ehdokkaat ovat 2 eri paikkaa Keski-Suomessa, eli joko Konginkankaan Lepolan vuori Keiteleen rannalla tai sitten Lievestuoreen Hyyppään vuori Lievestuoreen järven rannalla. Helen Scherpeck tuli erityisen tunnetuksi omakuvistaan, joita hän maalasi elämänsä aikana tiettävästi yli 40 kappaletta. 83-vuotiaana vain vähän ennen kuolemaansa hän maalasi pysäyttävän ja puhuttelevan maalauksen Omakuva, valoa ja varjoa. Maalauksessa taiteilija keskittyy enemmän sisäiseen kuin ulkoiseen ja selvästi käsittelee jo tulevaa kuolemaansa. Kyseinen omakuva muistuttaa vihertävästä peilistä heijastuvia kasvoja, joiden ääriviivat sulautuu taustaan ja muuttuu varsin epämääräiseksi. Kasvot on tässä taulussa epäsymmetriset, toinen puoli on valossa ja toinen puoli varjossa. Kuoleman klangin tähän tauluun tuo varmastikin se, että etenkin tuo kasvojen valosampi puoli muistuttaa ihan pääkalloa. Tämä taideteos ostettiin Villa Jyllenbergin taidemuseon kokoelmiin vuonna 2003 Helsingissä järjestetyssä Bukowskin huutokaupassa noin 900 000 euron hintaan.
Vuonna 1909 ollessaan 47-vuotias Helen maalasi taulun omasta äidistään, Olgasta. Maalaus syntyi, kun hän oli muuttanut yhteen äitinsä kanssa asumaan Hyvinkäälle. Helenen elämässä äiti oli aina ollut tärkeä hahmo. Äiti huolehti leskeksi jäätyään kaikista lapsistaan ja auttoi Heleneä opintojen aloittamisessa ulkomailla. Tässä taulussa äiti istuu rauhallisena kirkkaan valkoisessa tuolissa. Helenen tyylin kehittymisessä tämä maalaus edustaa kuulemma irtiottoa luonnon tarkkailusta ja naturalistisesta kuvauksesta kohti pelkistetympää tyyliä, jossa kuvataan ihmisten tunne-elämää ja henkisyyttä. Scherpekin elämästä on sanottu, että äidillä oli määräilevä asenne tytärtään kohtaan, ja onkin tulkittu, että tämä ankaruus näkyisi tässä maalauksessa esiintyvänä synkkyytenä. Olga kuoli 17 vuotta tämän taulun valmistumisen jälkeen, ja vuonna 2001 taulu saavutti suunnattoman rahallisen arvon, kun se myytiin Bukowskin huutokaupassa lähes 900 000 euron hintaan. Vain joitakin suomalaisten tekemiä tauluja on myyty yli miljoonien eurojen kauppasummilla. Punainen pää toinen on Helen Scherpekin vuonna 1915 maalaama öljyväri ja lyijykynä työ, joka ostettiin vuonna 2016 noin 1,3 miljoonan euron kauppasummalla Göstä Serlakiuksen taidesäätiön kokoelmiin Mänttään. Maalausta on kuvailtu yhdeksi tärkeimmistä Scherpekin 1910-luvun vahvan luomiskauden teoksista, jonka aikana hän vakiinnutti omaa modernistista ilmaisutyyliään. Tämä maalauksen myi vuonna 2016 Lontoon Sotheby'sin huutokaupassa Claes Henrik Taucher, joka oli saanut tämän taulun perintönä äitinsä puolen sukulaiselta Einar Wulffilta. Se kuulemma roikkui hänen kotiseinällään 40 vuotta. Pieni mielenkiintoinen yksityiskohta on, että tämän kaupan seurauksena Taucher sai tuomion Suomessa törkeästä veropetoksesta, koska hän sai tästä kaupasta myyntivoittoa 790 000 euroa ja jätti aluksi maksamatta tästä myyntivoittoveron. Hän ei kuulemma yksinkertaisesti tiennyt, että 40 vuoden omistuksen jälkeen täytyy maksaa luovutusvoittoveroa. Eihän esimerkiksi näin pitkään omistetusta asunnostakaan makseta veroa, jos siitä saadaan myyntivoittoa. Hän kuitenkin maksoi tämän veron sitten jälkikäteen kokonaisuudessaan. Suomen taidehistorian toisiksi suurimmalla summalla myyty taulu oli vuonna 2021 Ruotsin Bukowskin huutokaupassa noin 1,7 miljoonalla eurolla ostettu Scherpekin sininauhainen tyttö. Akvarelliteos kuvaa pientä tyttöä. Siinä on mallina toiminut vuonna 1909 hyvinkääläinen Fanni-tyttö. Tämä maalaus ostettiin Reitsin säätiön museon kokoelmiin Helsingissä, jossa sitä voi tänäkin päivänä ihailla. Myös tämä maalaus syntyi aikana, kun Helene asui äitinsä kanssa Hyvinkäällä ja vältteli Helsinkiä. Kaikki mallinsa maalauksia hän löysi tuolloin lähiympäristöstään, ja Fanni-tytön kuvaa hän kuulemma maalasi kuukausien ajan. Maalauksen pelkistetty tyyliin ovat vaikuttaneet osittain japanilaiset puupiirrokset, joita Helen oli innostunut tutkimaan vuoden 1908 tienoilla. Sininauhaisesta tytöstä on itse asiassa olemassa kolme eri versiota. Tämä varhaisin vuoden 1909 versio on ainoa, joka on julkisesti nähtävillä. Sen lisäksi on olemassa kaksi myöhempää versiota, jotka on peräisin 1940-luvulta. Niistä toisen omistivat näyttelijä Ingrid Bergman ja tuottaja Lars Schmidt, jotka myivät sen vuonna 2008 Christie'sin huutokaupassa Lontoossa 1,2 miljoonan euron kauppasummalla. Tämäkin on siis yli miltsin taulu, mutta mä en nyt laittanut sitä tälle listalle omana kohtanaan, koska se on kuitenkin myöhäisempi versio tästä varhaisemmasta sininauhaisesta tytöstä. Korkein suomalaisesta taulusta koskaan maksettu hinta on 3,9 miljoonaa euroa. Tämä taulu on Tanssiaiskengät, jonka Helen Scherpek maalasi jo 20-vuotiaana, eli se on hänen varhaisvaiheen tuotantoa. Tällä listalla varhaisin hänen teoksensa. Taulu esittää Helenen serkkua Ester Lupanderia, kun hän oli sovittelemassa uusia tanssiaiskenkiä. Tätä taulua on tulkittu Helenen oman elämänkokemuksen kautta. Hänellä itsellään oli lonkkavamma, jonka takia hän ei
pystynyt tanssimaan eikä oikein kunnolla edes osallistumaan lapsena leikkeihin. Niinpä on tulkittu, että tämän taulun kautta hän eläytyi serkkunsa kokemaan tanssin iloon. Kun tanssiaiskengät tuli vuonna 2008 Sotheby'sissä myyntiin, sen lähtöhinta oli alle 1 000 000. Varhaisvaiheen Sherpeck laittoi kuitenkin puhelinlinjat kuumaksi ja hinta tosiaan nousi lopulta lähes 4 000 000. Suomeen tätä taulua ei valitettavasti saatu, vaan myyjä oli ruotsalainen yksityiskokoelma ja ostaja nimettömänä pysynyt skandinaavinen yksityiskeräilijä. Helen maalasi tanssiaiskengistä myöhemmin 77-vuotiaana myös toisen pelkistetymmän version, ja myös tämä versio on arvokas. Se myytiin vuonna 1990 Sotheby'sissa 1,5 000 000 euron arvolla. All right, tässä tuli vähän suomalaista taidehistoriaa sen valossa, että mistä tauluista ihmiset on pulittanut kaikista eniten massia. Minkälaisia ajatuksia tämä video sussa herätti? Minkä näistä tauluista sä itse haluaisit ja miten paljon sä olisit valmis pulittamaan rahaa taulusta? Käydään tuolla videon kommenttikentässä keskustelua tästä mielenkiintoisesta aiheesta. Jos sä tykkäsit tämän kertaisesta kymppilistasta ja mahdollisesti haluat jatkossakin videoita Suomen taidehistoriasta, niin paina ihmeessä peukkua pystyy. Ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa-nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes. Thank you.